Kouppakosi TikTok. Siis on 2/9. Jälleen kerran ekoks tulis 15 päkkiä sokeritont koksuu, ettei alahampaat poksuu. Sitten tulis vanha Legend, Pringles, Hot and Spicy. Sitten tulis vähän siivoamista varten työkaluja, eli siivous Sunday. Seuraavaksi tulis yksi Power Parkin laite. Sitten taas vähän tummempaa karkkia, eli #Black Lives Matter. Sitten koska mä oon vähän brokeis, niin tulis yksi Mega Force. Sitten tulis yksi Tutti Frutti La Passion. Tietä. Sitten tulis vähän uutuushittiä, eli Palafasu. Sulla on iso masu. Pikaservo. Ja sitten viimeisenä tulis mun yksi uusista lemppareista, eli Fahrenheit, lohikäärmehetelmä. Ja siitä vähän kuitin poikasta.